yksi juttu, että kun mä en tietoinen, että mä oon niin raskaan ja tälleen, niin mä oon ihan lähtenyt muuta mittoja kuin mä yhtään. Siis mitä? Onko sun mitään käsitystä siitä, että paljonko se maksaa? Mihin te ootte muuttamassa? Siis mä oon aina kotonut töölöä. Ajateltiin, että... Siis töölösen? Sulla ei ois niinku... Sä kulutat 50 päivässä, niin sulla ei yhtään rahaa. Onko sun duuni? Ei. Sä nyt ei mun joo. Okei, mä yritäks kuulemaan aikuinen päivä. Siis sä oot 17! Mä en tiedä oikeesti mitä mä teen mun elämälle. Tää on niin rankkaa. Siis mun oma tytär muuttaa pois kotoa. Mulla on vaan mun äiti. Silläkin on enemmän vientiä kuin mulla. Mulla on kohta vaihdevuodet. Mä en tiedä mitä mä teen mun elämällä. Ai niin, aamu Sirpa. Mä soitan Sirpalle nyt kyllä. Oi vitsi kun kaunis kesäpäivä. Mitä sitä keksis? Isabella soittaa! Moikka! No mitä kuuluu? No joo, ihan hyvä kiitti. Ei olla vitsi pitkään aikaan nähty. Eilen viimeksi. Niin, pitäisikö tehdä jotain tyttöjen kesken? Entäisikö baariin tai jotain? Kuulostaa hyvältä. Jes, moikka! Se oli se vuosi 86. Kevät. Isabella. Tavattiin leikkipuistossa. Me niinku heti synkkas. Mulla oltu jo parikymmentä vuotta ihan parhaita kavereita. Ja nyt sillä on alkanut mennä vähän huonommin. Mä ajattelin piristää sitä, eikä lähdetä baariin senkaan. Oli niin hirveä ikävä. Siis kuulin mä sanoin hyvä monta, kun sä olit pitkä aikaa. Milloin me nähtiin viimeksi? Eilen me nähtiin viimeksi. Sä kävi sitten vielä pitkä aikaa. Nyt lähdetään. Joo. Mä unohdin, että mä ostin teksturista viimeksi niin paljon kamaa. Me päästään risteilylle. Oikeesti? Okei, sä oot paras. Sitten käyttää lisää No niin, hyvä homma. Eihän mä nyt kestä. Laiva. No niin hei, uusi ongelma. Mikä nää hytti on? Eihän mä nyt. Ota, mulla on tässä. Joo. Ota. Tätä. 4011. Tätä. No niin, tohon. No niin, eihän tää toimi. Eihän tää oo tää. Ei se ottaa Hei, tää. No niin, tää on. Onks tässä oikea kerros? Eihän tää toimi tää homma. Mä yhtään tiedä, mitä siellä risteillä tapahtuu. Ei mitään muista, kun vaan yhden siiderin jälkeen. Siis niin paras pitää! Mä oon niin huolissaan tosta äitistä, että en mä niinku tää missä luuhaa nykyään. Et nytkin se on siellä risseessä ja Sirpan kanssa. Mä en ois oikeesti halunnut tietää mitä siellä tapahtuu. Et tää on ihan niinku meni ihan käsistä. Mitäs sen sulla voittaa? Caffè con leche mulle, eli siis maitokahvi, maidolla. Okei, yksi cappuccino terästettynä. Okei, kiitos. Niin, mä oon ihan poikki. Tää on kyllä kameran vikoja. Ei kyllä pysty enää. Ei pysty. Katsotaan 2 vuoden päästä. Katsotaan, jos silloin tullaan uutta poweria. Sit mä oon pinnoa. Joo. Mut hei, Mitäs vielä menee muuten? eikö se on? Siis Aleksandra saa lapsen, se muuttaa pois kotoa. Mut se ei oo soitellut. Joo, musta tulee mummo, vaihdevuodet alkaa, koko ajan hirveä soija. Nyt ihan märkää. On se kyllä, kun meillä on samat vaatteet ollut tässä 3 päivää risteilyä, kaikki on kaiken niin rankkaa. Ei pysty enää. Siis Mitään. mä oon lihonnut 10 kiloa puolessa Mä en tiedä, vuodessa. tuut mun mukaan vesijuppais ollut niin pahat. Okei, kun mä oon kerran kuukaudessa salilla, mut silti sitä vaan tullut. Niin, et sit hapottaa seuraavat 2 viikkoa. Joo. Kyllä mä tiedän tuon, mutta tiiäksä, sun kannattaa mennä terapeutille. Kaveri vinkkaas tuossa just vähän aikaa, koska mulki on ollut vähän samoja juttuja. Haluatko vaan heittää sen? Mä heitän sen numeron sulle, niin joo. Sinne vähän juttelee. Mä soitan sinne hetki itse asiassa. Ihan kun ystävää tytärellä on tukena. Mä en tiedä mitä mä selvisin ilman teitä. Joo, koska... Isabella home. Ja nyt se mitä meillä nähdään. Päivä Isabella home. Kyllä siihen istumaan. Kiitos. Mitäs nämä ystävät ja läheiset? No siis, mullahan on niinku 3 mulle tärkeintä ihmistä. Mun oma tytär, 17-vuotias, niin kuin jo aiemmin mainitsin. Mutta siis mä pelkään nyt, että hän jättää mut. Yeah. Et sen merkitys on mulle totta kai todella suuri. Vaikka me näin riidellään todella aika paljon ja on niinku välillä rankkaa. Yeah. Ja sitten mulla on oma äiti, se on tommonen 60, sillä on mies, mutta on niinku käytännössä jätetty. Paitsi no sit Sirpa kuitenkin. Sirpa on niinku mun tuken aina. Oltiin tossa just risteilyllä ja tällä. Ja se itse asiassa mulle vinkkasi tätä terapeuttiaikaa. Et mä oon kyllä aina kiitollinen Sirpalle, että kyllä niinku
kyllä Sirpa on niinku ihan sielun sisko. Et oma tytär, äiti ja Sirpa on mulle ne rakkaimmat. Et kun eihän mulla tätä sosiaalinen suhde on niinku kuitenkin alkanut heikkenee näihin miehiin. Ainakin musta tuntuu siltä, jos vertaa about 10 vuotta sitten. Et kyllähän silloin vientiä oli joka ilta, mutta ei enää oo sit samalla tavalla. Et nää vaihdevuodet tekee sen asian kyllä erittäin hyvä. Ei ole vielä alkanut vaihdevuodet, mutta kyllä mä huomaan, että merkkejä on. No, mitäs sitten tää sun niinku henkinen hyvinvointi, kun nyt sä puhutaan taas muista ihmisistä tällainen, niin ehkä sun niinku sisältäin, että mitä sä sieltä? Mulla on tosi hyvä niinku fiilis tällä hetkellä, kun me oltiin tuolla risteilyllä. Vaikka mä en sit hirveästi muistakaan, mutta kyllä mulla on silti hyvä fiilis niistä. Et kyllä siellä oli aika paljon tapas uusia ihmisiä tälleen, muistaakseni siis, mutta kyllä se niinku, on mä niinku sitä vähän silleen surullinen, että tässä niin mä lähestyn 40 ja mulla on niin 3 läheistä ihmistä käytännössä. Et kyllä mä haluaisin, että niitä olisi vähän enemmän. Oot sä ikinä ajatellut, että mitä sä voisit itse tehdä tälleen, että sulla olisi enemmän näitä läheisiä? No mä pidän itseäni kuitenkin aika täydellisenä ihmisenä. Että en mä koe, että mun täytyy parantaa itsessäni. Et mä veikkaan, että se on lähinnäkin niinku muiden ajattelutapaa muhun. Tää nyt oli hyvä tämmönen alustava kerta. Okei, ensi viikolla sitten Kiitos paljon. Joo, kiitos. Kiitos.